Ekokotisviipper monitoimilakaisimella, lakaiset ja kuivapyyhit eli sviippaat, kaikki kovat lattiapinnat ja kaikki muutkin kovat pinnat, kuten katot, tiili- ja hirsiseinät, jotka perinteisin menetelmin on ollut vaikea tai melkein mahdoton puhdistaa pölystä. Ekokotisviipperin teho perustuu staattiseen hankaussähköön, jota kovaakin käyttöä kestävät PVC-kuidut kehittävät, liikutellessasi ekosviipperiä millä tahansa kovalla pinnalla. Tämä paperinpala painaa huomattavasti enemmän kuin langanpätkät, koiran tai kissan karvat tai olemassa oleva pöly. Ja kuitenkin ekokotisviipperiin muodostunut staattinen sähkö imaisee sen itsensä jopa 25 senttimetrin päästä. Ekokotisviipperillä sviippaat niveletyn varrenpidikkeen ansiosta perusteellisesti vaikeatkin paikat, kuten nurkat ja sänkyjen ja sohvakalusteiden alustat. Jalkalistojen ja kalusteiden yläpinnat puhdistuvat samalla ilman erillistä pyyhintää, koska Ekosviipperin 13 senttimetriä korkeat joustavat kuidut ylettyvät niihin. Ekokotisviipperin nivellettyyn, kartiomaiseen varrenpidikeholkkiin liität nopeasti ja vaivattomasti lähes minkä tahansa kotonasi jo olevan varren. Ekokotisviipperit on Suomessa kehitetty ja Suomessa tehty. Soita heti ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa Ekokotisviipperi ostoslinjalta.